Hän aloittaa täsmälleen. Eipäs aloitakaan. Tämä hyppyhän tulee olemaan sisäänpäin 2,5 volttia taittaen. Eli 2,8 on kerrointa, mutta ihan eri hyppy. Ai, siinä on sinailuissa usein nähdään, eli kun pieni virhe tulee, niin tuolta 10 metristä hypättäessä se virhe näyttää pahemmalta, kun viisi puolikkaat jäävät voimaan. Suomalaistuomari Satu 2,5 kierteellä. 2,8 kerrointa. Sarah Barrow siis johtaa avauskierroksen jälkeen upealla 76,8 hypyllään ja Noemi Batki 72, Laura Marino 70, eli 3 kilpailijaa ylitti tai pääsi tuohon 70 pisteen rajaan. No näin, nyt kuin 49 pisteen verran, mutta nyt tulee 7, parantaa käsiltä eteenpäin 2 volttia. 2,4 kerroin, eli kilpailujen helpoin hyppy. Riitä tuohon käsiltä seisonnassa tehdä parempaa tai vaikeampaa hyppyä. Siinäkään ei tuota kauaa pidetty käsin seisonnassa tuota hyppyä. Ja näin ollen tästä tulee kyllä kovin vaatimattomat pisteet. Kyllä, 20 pistettä edellä omia alkukilpailupisteitään tässä vaiheessa. Sofia Raisiger hyppää eteenpäin 3,5 volttia taittaen. Se on se haasteellinen hyppy, jossa on 3 tasan kerrointa. Haasteellinen siksi, että tuosta vauhdista hypättäessä siinä ajoitusten pitää olla kyllä kertakaikkisen kohdallaan. Hyvään vettä ei kaukana, ihan mainio hyppy tämäkin. 7, 7, 7, 7, 6,5, 7,5, 7. 7, 7, 7, 7, 6,5, 7,5, 7. Juu, 63 pistettä, se on hyvä määrä. Sofia Raisiger päättää kisansa puolestaan ulospäin. 2,5 volttia kerien, 2,8 on kerrointa. Nyt viheltää yleisökin, koska täällä ei tule nytkään kuin